Pallaksella pilviä. Matkamuistoja monelle, tauluja toisille. Jeris Keimiö, kaunis kuvauskohde. Kota kaikille, vain varanneille. Paljakkaa Pallaksella, poroja paljon. Hotellissa hiljaista. Kuvakulmia kokeilen, sopivasti sommittelen. Mustikoita maistelen, terveyttä talveksi. Lammet linnun silmin, juolukkaruskaa rinteessä. Värikästä iltaa ihailen. Hiljaisuutta hengitän, muistelen menneitä. Aurinko länteen laskeutuu, Amerikkaa yöllä valaisee. Jerisjärvellä linnut lähdössä. Sumussa soutaen, hiljaisuus huipussaan. Talvi tulossa, jäätä järveen, riitettä rannalle. Aurinko Keimiöltä kurkkaa. Valot, varjot, värit sopivasti somistaa. Aamun autuutta aistin, kauneuden kaikille kuvan, hiljaisuuden viestin välitän. Autoa ajan, kaikkea kuvaan. P-paikalle pysähdyn. Paljasta Pallasta. Keroja, kairoja. Etelään, joutsenet joukolla, pakkasta pakoon. Vuotikselta vaeltaen Pallakselle polkua.
puroja, poroja päivälevolla paljon. Hieno hotelli, Montelin maja. Kirja on tullut täyteen, 7.9. Makkara maistuu. Kulkijat kohtaa, kuulumiset kuullaan. Tauko tulilla, tunturissa, makkara maistuu, maisemia katsellen. Viittojen viirakko, vaeltajille viestittää, oikealla reitillä ollaan. Tauolle tupaan tulemme. Puumerkit puuhun. Karttaa katselemme, tulta tuijotamme.